No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin näyttää teille vähän tämmöisiä minimalistisia valotaide-abstraktioita, mitä nämä nyt sitten ikinä onkaan. Ja tosiaan, nämä on siis niin kuin valokuvia, se on se pohjajuttu näissä. Ja nämä valokuvat on otettu silleen, että mulla oli mun läppäri, jossa semmoinen niinku näppäimistö. Ja sitten mä laitoin siihen, laitoin siihen niin kuin näytölle niin kuin mun aikaisempia näitä niin abstrakteja valokuvia. Ja sitten mä otin sen, otin pimeässä huoneessa, laitoin sen niinku näppäimistön sen tota, taustavalon päälle ja sitten ää, niin laitoin siitä kamerasta sen valotuksen ihan täysille. Ja sitten mä otin sen kuvan ja heilautin sitä kameraa vähän ja sitten niistä tuli kaikenlaisia semmoisia hienoja semmoisia valo, semmoisia muotoja ja semmoisia ilmiöitä, niitä näkyy noissa toisissa ehkä, noissa toisissa tota, toisessa videossa ja sitten noissa, noissa tota, twiiteissä, Twitteristä voit katsoa näitä lisää, niin sitten mä vaan heilautin sitä, mä vaan sitä kameraa silleen ja sitten siitä syntyi synty niinku semmoisia jänni muotoja, sitten mä laitoin nyt nämä sen jälkeen tämmöiseen kuvanmuokkausohjelmaan ja sitten tein näistä tämmöisiä enemmän tämmöisiä minimalistisia tämmöisiä niinku hyvin niinku tämmöisiä miksi näitä voisi kutsua. En mä tiedä, tälle tyylille on varmaan joku nimi, mutta, mutta mä oon itse ty tykännyt jonkun verran tehdä näitä tämmöisiä teoksia, joten, joten tuota, toivottavasti tekin tykkäätte näistä ja voitte käyttää, ää, niin kuin jos haluatte, vaikka taustakuvan tai jotain muuta, mutta muistakaa, että nämä on mun ottamia valokuvia ja nämä on mun tekemiä kuvia kokonaisuudessaan siis silleen, että, että mulla on näihin niin kuin, kuitenkin tekijänoikeudet, mutta kiitos, että katselitte.